pari vuotta sitten kävimme tutustumassa tällä alueella oleviin taloihin ja just täällä Kontiotourilla kävimme muutamassa kohteessa ja siitä se projekti lähti liikkeelle. Tapasimme siellä sitten Kontion edustajia ja lähdettiin sinne sitten yhdessä suunnittelemaan, että minkälainen se ratkaisu voisi olla. Ja tämä on tosiaan toteutettu muuttovalmiina. Mikä vei valinnan siihen suuntaan? No se oli ehkä sellainen jo heti alkuvaiheessa oleva toivottu rakentamisen malli omalta osalta, että meillä on kokemusta myös urakkapohjaisesta rakentamisesta. Sekin projekti meni tosi mukavasti, mutta todettiin, että tämä on todennäköisesti vaikuttavampi malli rakentaa. Tämä on vapaa asunto ja itse asumme muualla, joka tarkoittaa sitä, että ei täällä nyt päivittäin pysty olemaan tätä rakentamisen edistymistä seuraamassa ja ohjaamassa ja sen tyyppiseen rakentamiseen erityisen hyvin sopii tämmöinen muuttovalmis konsepti. Ja kun Kontiollakin sellainen löytyi, niin se oli sitten hyvä pohja lähteä suunnittelemaan sen pohjalta tekemistä eteenpäin. Semmoinen aika nopea rykäisy, että sitä Kontiotourin ensimmäisestä tapaamisesta niin pikkasen yli vuodessa, niin homma oli varsin valmis.